Tämä video kertoo lasten siitepölyallergioista. Olen Jussi Ruonomo ja olen korva-, nenä- ja kurkkutautien erikoislääkäri. Mistä tiedän, onko lapsellani siitepölyallergia? Lasten siitepölyallergiaoireet ovat samanlaisia kuin aikuisella, eli nenän vuoto, kutina, tukkoisuus ja aivastelu sekä silmien punoitus ja kutina. Lisäksi lapsi voi kärsiä huonounisuudesta ja sen takia myös väsymyksestä ja keskittymisvaikeudesta esimerkiksi koulussa. Lapset sairastavat flunssia useammin kuin aikuiset. Vastaavien oireiden takia siitepölyallergiaa voi olla vaikea tunnistaa. Lapset, joilla on varhaisessa iässä ihottuma, astma- tai ruoka-aineallergioita, kärsivät muita lapsia todennäköisimmin siitepölyallergiasta myöhemmin. Onko siitepölyallergia perinnöllistä? Perinnöllisyys on merkittävä tekijä, mutta se voi kehittyä ilman allergiaa suvussa. Voiko allergiasta parantua? Allergiaoireet usein muuttuvat ja vähenevät iän myötä. Ei ole kuitenkaan takeita siitä, että allergia koskaan paranee. Milloin minun pitäisi viedä lapseni lääkäriin? Lapsi kannattaa tuoda lääkäriin, jos epäilet hänellä siitepölyallergiaa. Myös silloin, jos itsehoitolääkkeet tai aiemmin allergiaan määrätyt lääkkeet eivät tehoa riittävästi. Miten lapsen siitepölyallergia diagnosoidaan? Allergia diagnosoidaan keskustelemalla potilaan sairaushistoriasta eli oireista ja tekemällä tarvittavia allergiatestejä, kuten verikoe tai ihopistotesti, jota kutsutaan PRIC-testiksi. Miten siitepölyallergia voi vaikuttaa lapseeni? Sen aiheuttamilla oireilla voi olla suuri merkitys lapseni elämänlaatuun. Se voi vaikuttaa koulumenestykseen, harrastusmahdollisuuksiin tai vapaa-ajan viettoon esimerkiksi kavereiden kanssa. Miten siitepölyallergia hoidetaan lapsilla? Siihen on olemassa 3 ensisijaista hoitoa. 1. Allergeenien välttäminen, 2. Oireita lievittävä lääkitys ja 3. Siedätyshoito. Ensinnäkin vältä allergeenia. Käy ulkona aamulla tai illalla, jolloin allergeenia on vähiten ilmassa. Vältä tuuletusta eli ikkunoiden auki pitämistä silloin, kun siitepölyä on paljon ilmassa. Älä laita lakanoita tai muita vaatteita ulos kuivumaan siitepölykaudella. Hyvä ajatus on myös ehkä käydä suihkussa ulkoilun jälkeen, jolloin saat pestyä siitepölyt pois hiuksistasi. Toiseksi, käytä oireita lievittäviä lääkkeitä allergiaoireaikana. Näitä ovat antihistamiinitabletit, erilaiset nenäsuihkeet ja silmätipat. Kolmanneksi, allergian siedätyshoitoa kannattaa harkita, jos sinulla on paljon jokapäiväistä elämää haittaavia oireita, vaikka olet ottanut oireita lievittäviä lääkkeitä. Siedätyshoito on saatavana tabletteina tai pistoksina. Siinä kaikki tälle videolle. Jos haluat tietää lisää allergiasta, vieraile sivustolla siitepölytieto.fi tai katso lisää videoita YouTube-kanavalla.